olla löydetty oikeita rasteja. 16 oli tuolla nolla. Joo, tässä niin tarkkaa suunnistusta vaan, niin kyllä tää hyvin menee. Sit kakkosrasti. Mikä se on? Siellä on suppa. Suppa, supan suppa. Oh, jää menoks. Mäen päällä. Välikommentit, että nyt on melonta ja ensimmäinen juoksuosu menty, niin miten menee? Välikuolema. Okei, nyt lähtee toi 60 pyöräily. Joo, ei hirvitä yhtään. Ei yhtään. Hyvin tää menee. Menee. Käris olla. Olla. Mites pyörävalinta? Pyörävalinta on osunut varmaan ihan bueno, koska täällähän tuntuu olevan aika paljon maastoa. Ja... ei varsinaisesti ole paras maastopyörä. No onneksi mulla on. Menee se gravelillakin. Vahtia. No, mites nyt menee? No, nyt menee tosi hyvin. Taas mennään mäkeen ylös. Nyt ei tunkata pyörää, mutta tää on vissi joku Ruokolahden joku. Olisiko tuolla lunta muuten? Niin on siellä Saapurualla. Joo. No, käydään täällä.
Ninja! No niin, sieltä tulee toinen sankari. Mutta jos tää nyt on joku sukellushomma, niin sit tää on kyllä. Mä suoritin sitä kahteen kertaa jotain rastia. Joo. Mikäs tämä? Mennään tonne suuntaan. Semmonen. Mennään tonne suuntaan. Mitäs Gritslin maasto-ominaisuudet? Aivan paskat. No, se selittää kaiken. Tuo rasti on tuolla. Onko tässä syvä? Käyt sä oikein rasti? Joo. Hyvä. Onko syvä? Ei, sehän nousee jo. Niin, se on ihan hyvä. Niin. Ja Saimaa Challenge. Rock, rock. Mikä meno? Tuleeko vettä? Ei sada. Niin muuta, mutta kärki rupeaa olla jo maalissa. Ei olla. Sataa sun mielestä vettä? Ei sada. Ei. Tää meni nyt tämmöseksi ojassa ajamiseksi. Että tuota. Tältä pohjalta. Mitäs vaikuttaa? Aivan hyvä. Pulla ei petä. Vettä on tullut kuin esterin sieltä saavista ja... No. Meillä on vielä 3,5 tuntia aikaa. Joo. Ei riitä. Ei riitä. Meillä on reilu 30. 35 kilsaa pyöräilyä vielä edessä ja 7 hölkkäilyä metässä etsien rasteja. Niin jotain täytyy tehdä. Joo. Ei lähe. Katsotaan nyt mihin päästä. Nyt on 7,5 tuntia takana ja 3,5 tosiaan jäljellä. Gräveli. Gräveli, joo. Ai saatana. Joo.
Nyt narahti joku. Pari nuotia ollut täällä joskus. Joo, tännehän pitää oikein mönki. Lalalalalalala. Noi. Komea lippa. Täällä on jotain.10 tuntia mennyt. Tämä on nyt viimeinen rasti, mikä haetaan. Meillä on enää puoli tuntia aikaa maaliin, mutta en tiedä keritäänkö. Tässä jäi nyt aika monta rastia hakematta tällä kertaa, mutta ei voi mitään. Mitä? Hyvä reissu. No, oli. Miten meni? Melko hyvin. Mennäänkö maaliin saakka? Onko sulla emmitti muuten mukana? On. Hyvin rullaa. Tää menee toinen myös. No niin, maali. Ja leimaus tavallaan. No niin, maali leimaus. Mennään tuohon. Ei tarvitse mitään. Se loppui siihen.